No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin ja pitkästä aikaa. Mä lupasin, että mä teen top 5 lifehacksit videon jatkoa, jos siellä tulee joku tietty määrä tykkäyksiä. Sehän meni ihan niin kuin tosiaankin yli. Ja tänään mä teen top 5 turhimmat lifehacksit. Siis oikeasti mä voin sanoa, että tän turhempia ette löydä. Siis niin kuin nää on niin turhia, että mä en oikein ties mitä niin kuin virkaa näillä on. Ja meikäläinen tekee tämän Mevledin kanssa, se on tällä hetkellä tupakilla, mutta mä kuvaan tämän aloituksen yksin. Mutta jos tykkäsit tästä, heitä ihmeessä heti like tähän videolle ja kerro, että haluatteko te jatkoa tälle. Mä voin tosiaan kyllä tehdä näitä, näitä on ihan hauska. Mä oon oikeasti tosi laiska niin kuin tekeen tähän mitään jatkoa tai mitään, mutta mä yritän nytten tehdä vähän aktiivisemmin. Mutta lähdetään ensimmäisen turhimman lifehacksin pariin. Eli tosiaan ensimmäinen lifehacksi on se, semmoinen, että tarvitaan ilmapallo ja puhelin. Ja tuosta ilmapallosta olisi tarkoitus tehdä tuohon kuori. Siis tämän tyylinen. Okei, tietenkään siinä ei ole näitä reikiä. Niin, mutta siis puoletaan nyt ensin tuohon ilmapalloon toi ilma ja sitten katsotaan, että mitä oikeasti tästä on. Ja kannattaa siis ilmapallo, me otettiin isoja ilmapalloja, koska no iso puhelin, mutta en mä tiedä, ehkä pienempään puhelimen saisi pienemmän. No joo, mutta katsotaan, puoletaan ensin toi pallo. Eli nyt kun pallossa on ilmaa. Me ei ole kokeiltu siis tätä. Ei, no vittu, eihän tämä mikään lifehacksi niin, on. Niin, mutta siis me ei ole kokeiltu tätä joo, ikinä ennen. Mutta siis se olisi tarkoitus niinku painaa. Se olisi tarkoitus niinku jotain niin painattaa puhelin tähän. Painaa sitä samaan aikaan ja sitten päästä ilmaa. Paina. Hyvin toimi. Vittu, että on nyt. Kokeillaan uudelle. Nyt koitetaan uudestaan. Se on hyvä nyt. Se on hyvä. No niin. Anna mä kokeile. Otto numero 69. Kyllä tää onnistuu. Tää pitää jotenkin olla tää puhelin vähän silleen koko ajan. Niin kun se pitää saada upotettua. Mä nyt seison tässä. Impiformun puhelin aiota. Se kohta räjää. Noniin. Nyt muuten näyttää aika hyvältä. Noniin. Nythän se onnistuu. Noniin. Päästä ilmaa pois. Melkein. Ei. Ei vittu. Noniin. Juha vuoro kokeilla. Katsotaan. Katsotaan annaks tän nyt. Impifarta räjähtä. Mä muuten tein näin. Tätä näyttää hyvin. Onnistukaa. Näin. Se tehdään näin. Tässä on nyt. Onks tää nyt se kuori sitten, saatana vaan. Ja kattokaa. Tommonen ois pitänyt tulla. Mutta tässä mitä me saattiin aikaisin. Okei, mä haluan kokeilla vielä niin. Katsotaan, kyllä mä pystyn tekemään tosta tollasen. Niin, nyt tää onnistuu, nyt tää onnistuu. No, se on nyt. Vittu, mulla on hieno puhelin. Sille tässä sitä mennä. Hyvin toimii tää puhelin ja niin. Kato. Toimiiko? Joo, vitu hyvin, kun se on noitten päällä. Hei. Eiköhän mennä seuraavan lifehackin. Niinku, siis MP oikeesti, kuka vittu haluaa tämmösen puhelimen kuoren? No okei, sä voit tehdä näin. Seuraava lifehack on ehkä tarpeellinen oikeesti. Ilman tätä ei niinku ihmiskunta voi elää. Mä en edes ymmärrä millä tavalla tää on mikään lifehack, mutta tuotteet, joita tähän tarvitaan, on pillejä sekä peruna. Ja siis nyt varmasti niinku monet miettii siellä kotikatsoman puolella, että mitä vittua. Ja mä mietin ihan samaa itekin, mutta siis niinku oikeesti pillejä ja peruna. Sitten me otetaan tää peruna täältä. Saatana. Sitten teemme näin. Niinku kattokaa, jos te ootte joskus halunnut. Tää lifehacksi on tässä. Jos te ootte joskus halunnut tehdä. Ei vittu. Tässä. Ei se oikein saa mennä siitä. Ei oikein mene. Ei menekään, mutta sitten. Mutta sitten kun laittaa sormen toho. Ei vittu. Niinku siis.
Kiitos. Tässä on se lifehack. Mä en olisi voinut elää ilman tätä. Niin kun, nyt mä en tiedä, miten mä saan käyttää pillin raakkaan perunaan. Niin kun siis, miksi sun pitäis tietää, miten sä voit käyttää pillin raakkaan perunaan? Mut niin kun siis, ei se... No itse asiassa kyllä se menee ihan noinkin. Te ootte varmaan aina miettinyt, että kun te ootte käynyt paskalla, ja sit kun te pyyhitte teidän persen, niin kun otatte tätä paperia tästä näin, ja sitten te swipeatte sitä siellä, sitten kun teidän kädet haisi ihan kakalle, niin mikä sen niinku auttas? Ja jos nyt joku vastasi siellä, että niinku toi käsienpesuaine, niin ei, se oli väärin. Nimittäin tämä lifehackihän on nimittäin semmonen, mitenkä saa niinku kädet haisemman paremmalta. Eli jos sulla on käsissä paskaa, niin ota hammastahnaa ja... Sitten sä hierot sitä sun käsi. Niin. Sitten sun kädet ei enää haise paskalta. Niinku mitä vittua? Voiko turhempaa asiaa olla? Miksi sä et voi vaan niinku tehdä näin? Tää on nyt sitten niinku lifehack. Sä oot käynyt paskalla, sä teet näin. En mä tiedä. Okei, siis joo, mä ymmärrän, että... Tää ei lähde mun käsistä pois. Mä ymmärrän sen, että... Joo, hyvä, jos, sä soittaisit sitten käsin. Jos sulla on loppunut hammastahna, kun käsienpesuaine, niin joo, sä voit pestä sun kädet hammastahnalla. Mut niinku mitä vittua oikeesti? Kai sulla nyt saatana jotain pesuainetta on, ettei sun tarvi hammastahnaa laittaa sun käsiin. Mut, niinku... Niin. Mutta mennään neljännen turhimman lifehackin pariin. No niin, tämä seuraava lifehackihän liittyy hyvin pitkälti tähän edelliseen, jossa puhuttiin tosiaan sitä kakalla käymisestä. Ja tosiaan, jos te olette nyt sitten käynyt sillä kakalla. Niin. Ja älkää nyt tehkö tätä, että tukitte sen tahalleen, mutta siis jos on nyt jostain syystä paska mennyt niin kuin sinne sillä lailla, että se ei oikein niin kuin mene. Oi vittu! Laitetaan tää koko rulla tänne ensin. Ei! Vähän kastellaan sitä noin, että se vähän menee. Ja sitten tota, kun se on silleen tukossa, niin tähän tietenkin tarvittaisiin elmukelmoa. Eihän nyt kukaan vittu 2018 enää käytä mitään vitu karhupumppua. Se on ihan 80-luvun juttua. Tää on niinku ihan hitti tuote. Tätä elmukelmoa. Mikä vittu tämäkin nyt on? Teette tämmösen homman, että olette tästä kuule elmukelmoa. Siis sano minun sanan, tästä ei seuraa mitään hyvää. Oikeesti. Tästä ei seuraa yhtään mitään hyvää. Joo. Laitetaan näin ympärille, näin. Jos pro-tippinä toi vessanpöntön reuna, niin... Ei saa olla märkä, että tota, jos haluatte, että tää toimii, niin kuivatkaa vessanpöntöön. Toi ei, toi kelmu ei tartu tohon kunnolla. Kuivat tuoltakin. Meillä ei tosiaan mitään hajua, että toimiiko tää, kautta jos tää toimii, niin aiheutetteko me vesivahinko, niin. Vai? Mutta tota, testataan nyt sitten, että nyt tästä pitäis painaa näin. Pullist. Tais... Tota... Toi... Mitenkin se toimi? Näin! Tota... Tota... Ei... Miksi me sanotte, että tämä meidän tukos ei nyt oikeesti hirmu hyvin lähtenyt? Tota... No, lisää paperia. Tässä on nyt se... Tässä on niinku se ideana, että tästä vissiin pitäisi saada tiivis, mutta kun... Tää ei oo kovin tiivis. Tähän näin ja... Jos sä nyt painat sitä... Mitä me tehdään? Mitä vittua me tehdään ihan oikeesti? Tää lifehack ei nyt oikein toimi, kun tää ei tiivistää meillä sen vessanpöntön. Ja semmonen, että jos tämä ei toiminut, niin sitten tästä voi tehdä semmosen kivan ajanviete peliin. Että tosiaan, jos sua kusettaa, niin teet tähän reikä. Nyt on kyllä kusettaa. Yrität asua sillä kuseella siitä reiästä ja vaikeusastetta voi helpottaa itse ihan vaan mitä isomman reijan tekee. No niin, anna mennä. Tässä pelissä on vaan semmonen ikävä puoli, että jos sä... Jos siihen ei osu siihen reikkään, niin sitten sitä kustaa joka päivä. Käytäkö nyt vessapeliin! Vessapeliin! Tämä on sitä laadukasta YouTube-kontenttia. Kyllä. Että... Mutta eikä mennä nyt siihen viimeisen lifehacksiin. Hyvin vittu. Otapa pois. Oota. Hyvin vittu, täällä haisee kusi. Sä mut heität roskiin. No vittu en. Tässä on tosiaan semmonen vaara vaan tässä lifehackissa, että täällä väessä saattaa haistaa vähän tommonen... Ammoniakki sen jälkeen, mutta... Mutta mennään nyt siihen viimeiseen lifehacksiin. Seuraavaan lifehacksiin, mitä sä tarvit, on hammasharja ja tota, tämmönen niinku pilli. Pilli. Ja tota,
kuuma liima. Tähän nyt varmaan käy ihan mikä tahansa liima, mutta mulla on nyt kuuma liima juttu tässä, mutta ja se mitä te teette on se, että te laitatte tähän sitä kuuma liimaa näin. Tällä lailla. Sitten tökkäätte tän pillin tähän. Näin. Tosta missä näkyy, no, missä se pilli kääntyy, niin siitä kohdasta. Jep, tähän näin. Vittu kun ei katkee tuo. Noin. Ja sen jälkeen te anna sen kuivua ensin. Katkaisette tästä. Noin, ja lyhennetään nyt vähän totakin. Noin. Kyllä tää on kuivaa. Noin. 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 Ja ette arvaakaan mitä täällä tehdään, mutta no se selviää. Mennään vessaan, mä näytän. Tää homman nimi on se, että kun te olette pessy hampaat, niin ettehän te tietenkään jaksa laittaa päätä tonne vesihanan alle tai sitten ottaa tietenkään mukiin sitä helvetin vettä. Vaan te teette näin, että laitte tosta ja sitten toimiiko? Tää toimii oikein hyvin. Että tämmönen ei maksa kuin pillit jonkun euro, saatte 50 kappaletta näitä ja kaikkea, että toimii 5/5. Mun mielestä siinä on huvittaminta vaan se, että kun sä imet sitä pillistä sitä, niin sulla on naama niinku oikeesti sentin päässä sitä vesihanasta. Niin miksi sä et vaan vois niinku juuva sitä hanasta suoraan? Mut ei, kun sä voit tehdä tämmösen kuumaliimalla ja vittu pillillä ja hammasharjalla tämmösen hammasharjamasinan, saatana. Eli siis tosiaan Lifehacks-video oli tässä, ja kertokaa, että oliko nämä niin hirveän hyödyllisiä. Mun mielestä nämä oli kyllä aika turhia. Niinku ei näistä ollut kyllä yksikään. Ei niistä yksikään ensinnäkään toiminut. No kyllä, itse asiassa toimi tuo hammasharjan juttu. No joo, mutta no se puhelin juttu, niin, joo. Muutamalla yrittämällä, mutta niinku siis ihan turhaahan noin. Ei, no kyllä se hammasta ainakin periaatteessa toimi. Kyllähän sitä freshiksi tulee kädet, mutta ei siitä kyllä mitään hyötyä ole. Niin. Mutta ei mulla mitään muuta. Painakaa ihmeessä hei like ja tilatkaa kanavaa, jos tykkäätte Lifehacks-videoista, jos muista. Mä teen näitä kyllä tänne lisää. Mutta tässä oli top 5 turhimmat. Mutta